Moi, mä oon Niina, 45-vuotias floristimestari ja kukkakauppa-alan kouluttaja Porista. No oikeastaan mä oon pitkään miettinyt radionomiopintoja ja liiketalous ja markkinointi kiinnostaa. Ja se, että tämmöinen uusi yrittäjän koulutusohjelma vieläpä ihan tässä kotinurkilla oli niin kuin mahdollisuuksien rajoissa valita, niin se oikeastaan oli se alkusysäys tähän koulutusohjelmaan hakemiselle. No, yrittäjäkoulutusohjelmassa meidän ryhmä muodostuu niin nuorista kuin sitten vähän kokeneemmistakin. Ja se on mun mielestä ollut tämän koulutuksen myöskin yksi rikkauksista. On sitä uutta tuoretta näkökulmaa ja sitten on sitä kokemusta, mikä on tullut työelämässä hankittuksi. Oma liikeidea tai yritysideaa niin olen kehitellyt tässä hissuksiin semmoisen pari vuotta lähinnä vitsin tasolla. Ja oikeastaan nyt tämän koulutuksen myötä mä toivon, että se myöskin konkretisoituu.